Voiko kunnon strategian tehdä koko porukan kanssa alle 2 päivässä? Kyllä voi, eilen työ valmistui. Meillä oli porukan kanssa kick-off, 3,5 päivää workshoppia ja viimeistelykokous, yhteensä 12 kokoustuntia. Hallitus toimii ohjausryhmänä ihan kettinkeä, kun siinä istuu kovia tyyppejä. Maagisen digitaulun käyttö mahdollisti laadukkaan Strategy One Pagerin syntymisen. 1475 kirjallista kommenttia jalostui Strategy One Pageriksi. Toimitusjohtaja totesi, että on itse käynyt läpi 30 strategiaprosessia, mutta koskaan ei porukka ollut niin sitoutunut kuin tässä. Ja asiakaslupauksen jujulause löydettiin, mutta täytyy myöntää, että kyllä osalla oli vaikea toimia tuohon tahtiin, eli vähän enemmän aikaa on kyllä hyvä. Toisaalta, jos ei hengästy, ei kunto nouse, mutta mainio strategia silti syntyi. Vaas nah, niin kuin Sakemani sanoi.